Moi! Tervetuloa Glitsetglamin Minnan kotiin. Tällä kertaa me ollaan studion sijaa mun omassa kotona kotisohvalla. Ja tällä kertaa Lipbox-postaukseni mä ajattelin tehdä nyt sitten videomuodossa. Näähän tuli ensimmäisille jo viime viikolla, eli perjantaina. Ja mä sain oman boksini vasta maanantaina. Ja mä en oo avannut tätä, kuten näkyy. Teippi on tiukasti kiinni. Ja en oo käynyt spoilaamassa itseäni blogeissa, enkä oo käynyt katsomassa Instagramissa hashtagilla Lipboxi, että mitä boksi sisältäisi. Joten mä ajattelin, että kokeillaan nyt ensimmäistä kertaa tämmöstä, että mä avaan sen boksin ihan videolla, niin sitten päästä vähän kurkkimaan, minkälaisia ne mun reaktiot sitten niin kun yleensä on. Että onko mä vai onko mä silleen, että diplomaattisesti. No, ihan kiva. Vai mitä se on? Mut hei, mua jännittää ihan kauheasti, koska tää maaliskuun boksi on blokkaajaboksi. Ja mun tuotetta ei ole tällä kertaa mukana. Mun tuote on sitten muuten seuraavassa boksissa, eli huhtikuun Lipboxista löytyy yksi mun suosikkituote. Sen verran mä nyt sanon, että se on ollut mun blogissa esillä useamman kerran jo vuosien aikana. Sellainen pieni vihje. Muuta mä en nyt siitä sano vielä tällä kertaa. Mutta nyt ei sitten enempää tuosta huhtikuusta, vaan mä käyn nyt tän kimppuun, koska ihan oikeesti mä en jaksa enää odottaa. Jaa. No täällä veitti. Mitä täällä on? Onpas tiukka. Tää on muuten ei mikään painavin boksi, mutta ei tää nyt ihan köykänenkään oo ja kolisee. Ja pinkkiä. On värimaailma. Ja tule kevät aurinkoinen. Taas on se aika vuodesta, kun blokkaajien suosikkituotteet valloittavat Lipboxin. Voimme samalla toivottaa auringon ja päivettyneen hipien tervetulleeksi näillä kevään tuloon valmistavilla tuotteilla. Mä en lue tätä kokonaan tässä näyttetyä jaksa kuunnella. En mä ainakaan jaksaisi, jos mä jonkun video katsoisin, että se lukisi sitä ääneen, koska nämä nyt voi niin kuin käydä lukemassa sitten nämä saatekirjat kyllä muista blogeista. Täällä on SN Makeupin Sanna Emilia mukana, Mutsie blogin Irene, Bebe Au Light blogin Iina, Marinka Essel blogin Marinka ja Fantasia blogin Janet. Mulle oli muutama blogi oli näistä tuntematon, mutta sitten muutama oli vähän tutumpikin. Että Fantasia blogin Janet, vai laustaako se muuten Janet, mä en itse asiassa tiedä. En ole hänen kanssa koskaan tästä puhunut, että miten tää hänen blokkaajan nimi lausutaan. Mutta täällä näyttäisi olevan kaikenlaista. Sitten avataan. En vielä katsonut, että mitkä ne tuotteet oli, et en lukenut tuosta saatekirjeestä. Jaha. Otan tuon lapun pois ja sitten mä näytän. Elikkä tältä näyttää boksi tällä kertaa. Hei, täällä on niin kuin yksi mun oma suosikkituotteeni. Tää Lumenen uutuus meikkipuuteri Longwear Plar. Ihan ässä. Tää on sävy 0, tuli mulle. Tää saattaisi nyt alkaa olemaan mulle ihan hyvä, että mä oon käyttänyt ykköstä ihan syksystä asti, kun mä ne sain vähän ennen kuin ne lanseerattiin. Mähän olin silloin I Love Me-messuilla Lipboxin pisteellä ja mä silloin vähän niin kuin näitä jo esittelin siellä messuilijoille, että niin kuin meikeissä käytiin meikkipuuteri. Mä tykkään ihan hirveästä pehmeästä koostumuksesta ja mä en
tykkää sitä vippaa niin hirveästi käyttää. Et mun suosikkini on niin sellainen vähän napakampi puuterisivellin. Ei ihan kapuki, mutta sellainen vähän napakampi puuterisivellin. Ja toimii myös tuolla Beauty Blenderillä kosteena käytetty, että on silleenkin kokeillut. Tää on hyvä. Olisi munkin suosikkituotteeni. Sitten, mäpä kurkkaan, että mikä tää oli aina kenekäkin. Elikkä tää on nyt sitten, tää on Sanna Emilian suosikki. Ja sitten Dermosil. Mulle Dermosil on nyt viime vuosi jäänyt vähän tuntemattomammaksi. Mä käytin jonkun verran itse asiassa Dermosilia aikaa ennen blokkaamista, mutta enemmän se oli noissa vartalanhoitotuotteita, että mä en niin värikosmetiikkaa ihan hirveästi kyllä tunne. Ja tää on niin kuin Trio Brown Kit, eli tää on niin kulmakarva paletti nimestä päätellen. Onpas tää hankala saada tää ulos. Hei, tää näyttää tosi hyvälle. Vautsi wow. Joo, täällä on tosi kivat sävyt. Mä luulen, että mulle toi tummin, vaikka mä oon niinku vaalehiuksinen, tai en mä nyt tiedä onko mä vaalehiuksiin, mutta kylmät sävyt kuitenkin mulle sopii. Ja tää näyttää kyllä ihan semmoset, että täällä kyllä pystyy tekemään hyvät silmämeikitkin, että tää on niinku tällainen niinku all-in-one tuote, aika hyvä. Hyvä semmoisen, eli siinä on toi korostussävy, sitten lämmin ruskea ja tällainen kylmä harmahtava ruskea varmaankin. Tää kuitenkin on sellainen varmaan taupesävy. Eli tämä oli sitten, mä nyt lausun Janetin suosikki. Ja tää on kyllä hitsin kiva kokeilla ja vaikuttaakin niinku tolleen ensikatsalulta niin aika hyvältä. Sitten täällä on tällainen voide näyte, Visin näyte. Tää on nyt sitten, kurkkaan rupean näitä lausumaan täältä. Yövoide näyte ja tämä on Iinan suosikki. Mä oon kyllä itse kovasti Visin tuotteista pitänyt. Mielenkiinnolla testaan tämän. Taidan ottaa ehkä tonne risteilylle mukaan, kun sinne matkakokoiset on taas ihan hyvä juttu, kun lähtee reissuun, niin napataan ne siinä. Sitten Kutrin Sensitive-sarjasta Multispray. No en tunne nyt entuudestaan. Voimakkaan tuen antava hajusteeton monitoimisuihke. Elikkä joo, siis tää on nyt sitten siitä Goots-sarjasta, vai Suits, miten se lausutaan, onko se CS vai kolla. Niin siitä tää on niinku hajusteeton versio, eikä ei muuta eroa. Tätä mä en oo testannut, mutta se multispray on tuttu mulle kyllä ihan vuosien takaa siitä. Se punainen pullo. Itse asiassa Liveboxin blogissa esittelinkin niitä justiinsa tuossa helmikuun puolella. Niin sieltä löytyy kyllä siitä vähän tarkemmin selitystä. Eli tää on sellainen monitoimisuihke. Toimii tyve-volyymisuihkeena. Toimii muotoiluun niin kuin rautojen alle, että myös niin kuin suoristukseen, mutta ei sit sellaiselle ihan kaikkein karvasimmalle, karheimmalle ja säkkärimmälle hiukselle ehkä ihan kaikkein paras, koska tämä on taas niin silottava. Tämä on enemmän niin kuin karheuttava, mutta toimii sellaisen niin kuin pikkasen laineikkaalla, tai sitten semmoinen, että on nukkunut yöllä niin hiuksensa vähän sellaiseksi nuhjuseksi, niin kuin esimerkiksi minä olen, niin sen takia mulla on tällä pikaletti tehty tähän videota varten. Mutta just tämmöiseen suihkeen, niin sit voi, niin kun, jos haluaa sen tyveä vähän kohotusta ja ryhtiä saada, niin föönaa sen sinne ja sitten muotoiluraudoille, rautojen alle.
Joo, ja tää oli Marinkan suosikki. Ja sitten viimeisenä Eucerin. Tämä nyt on Sun Cream Face. Ja tää on niinku CC-voide. Jaha. Sävy on näköjään medium. Musta vähän tuntuu, että tää on kyllä liian tumma mulle kesälläkin. Että tää taitaa mun nyt lähteä valitettavasti äitille. Äiti, tämmösen saat. Koska mä en kyllä kesälläkään ihan taida medium-tasolle päästä mikä on niinku kosmetiikkavalmistajien medium. Ja tää oli nyt sitten Irenen suosikki. Kevyesti sävytetty öljytön aurinkosuojavoide kaikille ihotyypeille. Löytyy UVA ja UVP suoja. EU-suositusten mukainen. Mikäs tässä oli muuten, tuli vielä sit mieleen, että mikäs tässä oli? Niin, tässä oli 50 suojakerroin, eli tässä on tosi korkea suojakerroin. Joo. No, sitten loppuyhteenveto vielä. Kokonaisuudesta. Minäpä kasaan nää tähän boksiin takaisin. Elikkä loppuyhteenveto. Boksi näyttää tältä. Nämä sisältää yhteensä 5 tuotetta, joista 1 on näytekokoinen. Eli tämä Visin yövoide on näytekokoinen. Mä just tässä näin tajusin, että täällähän on niinku muuten kotimaisuutta. Kotimaisia, eli meikkituotteita oli niinku tällä kertaa 2 ja hiustuotteita 1. Ja nämä on muuten niin kuin kotimaisia. Mun käsittääkseni Excutrino on edelleen kotimainen. Vai onko se nykyään kotimainen? Mitä se meni? Ja sitten Eucerin ja Visi on sitten tällaisia niin kuin apteekkimerkkejä. Eikä ihan tosi kivat tuotteet on mimmit valinnut boksin sisältöä. Siellä on tuttuja ja tuntemattomia. Mun suosikki nyt näin niin kuin ensituntumalta, onko se meillä saa valita tuote, jonka niin kuin on jo testannut? Kun muita ei oo. No sit tietysti toi Cutrinin multispray on kyllä tuttu tuote. Mut kyllä mä niin kuin mun suosikiksi silti nostasin tän. Musta on tosi kiva, että Lumene on lähtenyt mukaan tällä. Tää on mun omi ihan suosikkei meikkipuutereissa. Tosi kiva juttu. Mä oon vähän odotellut, että tuliskohan tuo meikkipuuterikin jossain vaiheessa boksin sisältöön. Tutsi Vilma tänne. Vilma, kss. Tuu tänne. Mä voisin tähän näin näyttää teille pikkukaverin, mikä täällä on. Moi! Ui! Noni. Katoppa. Tässä on meidän Vilma. Vilma täytti justiinsa toissapäivänä 15 vuotta. Kunnioitettava ikä. Mutta nyt mä lopettelen tämän höpöttelyn. Kiitän kaikille, ketkä jakso katsoa videon loppuun. Ja laittakaa kommenteihin, että mitä itse tykkäsitte boksin sisällöstä. Olisi tosi kiva kuulla, mikä oli teidän ajatukset. Menikö nappiin vai oliko vähän kylmäksi jättävä? Kertokaa ihmeessä. Moikka! Vilkutetaan! Moi moi!